Oliko hyvä elokuva? Oli. Tämä on ylimääräinen uutislähetys. Keski-Suomessa eilen kello 3 aikaan katosi 2 miestä ja tänään Keski-Suomen poliisilaitoksella 2 miestä ilman mitään henkilöllisyyttä väittää olevansa kadonneet ihmiset. Luoja tietäkö mitä kaiken takana ja miksi näin tapahtuu. Hyvää päivän jatkoa kaikille! Kiitos kyydistä. Taas avaimet on ulkona. Kuka sä oot? Miten niin, kuka mä oon? Se olen minä. Hei, nyt häivyt täältä tai mä soitan poliisi. Onko tää joku vitsi? Onpa tutun näköiset vaatteet. Mitä? Ei voi muuten olla.